Mitä, mitä? No, no on, maailmassa on tiettyjä maita, joita tulisi vähän pommittaa. Ja... Mitä maita mitä tulisi pommittaa? Mielellään mahdollisimman pian. Niin kuin on maita, joiden kanssa puheet ei auta. Niin, että vähän realismia peli nyt sillä puolella. Eikä Hannes pelata natsikorttia. Nyt meidän puolueemme kannattaa rauhaa. Ja nyt minä puheenjohtaja Jämäkkyydellä jätän sinun kommenttisi vaille huomiota ja tästä asiasta ei enää keskustella. No keskustellaan! No ehkä tiettyä keskustelua. No ihan kunnon keskustelua. Mä oon jäänyt mietittämään se, että mitä maita Topi Petteri mietti, mitä haluaisit pommittaa. Kun mitään maatahan ei ole pitkä aika ihan kunnolla pommitettu. Pohjois-Korea, Iran. Ei ole totta. Ihan sama kuin mulla. Älä. Kyllä. Ihan samoja mietin. Kato kirjoitin. Mitä tää on? Katos pentelet. Mutta ne on aika klassikko. Joo, Iran on niin, mä en suostu siihen, että tämä puolue antaa luvan minkään maan pommittamiselle. Mukaan lukien Pohjois-Korea tai Iran. Hei Hannes, Iran on täynnä fanaatikkoja eikä kovin kaukana olla siellä ydinaseista. Että se on joko he tai sitten tämä muu maailma PAM. Miksi iranilaiset käyttäisivät ydinasetta? Sehän tarkoittaisi sitä, että he tuhoutuisivat siinä mukana, ja koko maailma myös, mikä olisi hiivatin kenkkua. Kuule, uskonnollisella fanaatikolla on hyvin utelias ja avoin suhtautuminen maailmanloppuun. Aivan, niin. Sen jälkeen vasta ne bileet alkaa, niin. Siis niiden mielestä. Siis minähän en kannata pommittamista, mutta jos sillä estetään pommittamista, niin sitten kannatan. Nyt täällä suhtaudutaan pommittamiseen aika kevyesti. Erittäin. Siis olisihan se aika kova veto pommittaa kokonainen valtio maan pinnalle. Vähän valtiota menee ja tulee, et sinäkään varmaan kartakoja Spartaa hirveästi haikailla, että ne on vaan mennyt. Nyt mä kysyn sulta, jos Suomessa nousisi valtaan diktaattori. Arvaani, mihin mennään. Niin, ja se kieltäisi eduskunnan ja lakkauttaisi vaalit ja rupesi rakentamaan ydinpommia. Joo, ymmärrän. Joo, niin. Aika nokkelaa. Joo. Niin kannattaisitko sä sitä, että Suomi pommitetaan takaisin vaikka kivikauteen sen sijaan, että yritettäisiin neuvotella loppuun asti? No niin, sieltähän se olkinukke taas pamahti tähän keskusteluun. Älä nyt trollaa tätä keskustelua. Mikä olkinukke? Mutta onhan se myös sillä tavalla, että jos nämä roistovaltiot tietää, että niitä ei pommiteta, niin nehän voi venkoilla ihan loputtomiin. Niin, tätä uhkaa ei ole uskottava, jos etukäteen ilmoitetaan, että ei sitten kuitenkaan pommiteta. No ei tietenkään. No siitä kyllä tykkäsin George Bushista, hänestä ei koskaan tiennyt, että aikoko hän pommittaa. Jos laitetaan että jos eivät suostu kansainvälisen yhteisen vaatimuksiin, niin pommitetaan. Ja sitten määräaika vaan hemmetin kauas. Joo, ja sitten jos eivät suostu, ei pommiteta sittenkään. Kyllä.